kaikki! Tänään mä oon kyllä oma hotellihuoneessa. Okei, sitten vielä on tämmönen chilli, missä minä just olen just olemassa tuolla. Ja mun äiti meni hakee tommoista jotain hyvää herkkua meille ja iskelle. Sitten me ollaan tämmöisessä sateenhuoneessa. Sitten on tämmönen jääkaappi. Mä näytän. Siisti. Tosi siisti ne on. Tässä on liikkumispaikka ja tässä on jotain. Tässä on jotain. Mä katson, täällä on. Ja siis tässä on, oh my god. Okei, sit mä näytän teille. Sit mun vaan pitää etsiä joku paikka. Ja tässä on, missä me ollaan nyt ihan tämmöisessä paikassa. Me just haluun käy kaupassa ostamassa jotain hyvää herkkua meille. Aina sitten olla hyviä. Ja heippa kaikki!